Eli nyt pelataan tämmöstä peliä kuin Scary Match Beta. Joten aloitetaan. Terve, me pelataan Robloxissa tämmöstä kenttää kuin Scary Match. Tää on meidän ensimmäinen video. Ja mä oon täällä myös. Joo. No niin, lähetään. On täällä on pimeetä. Joo. Mikäs ääni tuo on? Heti tulee vähän. Tulee ku toinen jätkä. Ja säikähistä vähän. Kiva. Tommonen kunnon. Tää on leluja lattialla. Leluilla. Tästä täällä. Tästä tapahtuu. Vois testata koska. Minne mä eksyin? Se on vaan joku taskulampun valossa. No, lähetään. Oho, mä en yhtään tykkää tosta maalauksesta. Ei tänne. Missäs mä oon? Niinpä. Missä sä oot? Mikäs huone tää on? Mä oottelen tässä. Nyt alkaa mennä jo vähän innoittavaksi. Tuo säikähin tota jätkää. Ei täällä ainakaan oo mitään. Onko täällä? Ei. Miks toi seuraa mua? Mä en tykkää olla yksin täällä. En mäkään kyllä tykkää olla yksin yhtään. Onkohan sä täällä? Siinä sä oot. Kyllä säikähin, joo. Siellä on umpikuja. Joo. Näyttää kai innoittavalta. Rikkinäinen seinä. Mennääs tänne. Taas lelu lattialla. Ilmaisia leluja. Mikä se metti tuon? Joo. Katos, Ei. tuolla on yksi tyyppi. Se on tuolla. Tässä kyllä näkee syy, minkä takia ei kannata päästä kännistä rakennusmiestä töihin. Okei, mennään. Mikä se oli? Tää säikähi. Jei. Mitä hittoa? En mä pelkää. Nyt se ääni muuttuu. Okei, pitäis mä jatkan matkaa tästä? Mä en nyt mene tältä nurkasta mihinkään. Tähän... Minne mä jouduin? Ei, mä en ollut jättänyt yksin. Oota. Mä näen sut. Mitä? Mihin sä katosit? Ei. Katos, kiva kuva tossa. Tietokone. Ui saatana. Ups, kiroilin. Mä säikäin tätä tyyppiä. Tänne koit. Se on sun takana. Joo, nähtävästi. Pitäisikö mä mennä tänne? Kokeilla. En yhtään tykkää. Oh yeah. Ei vaisti sanoo tänne suuntaan. Coca-Cola. Coca-Cola automati.
Mennään pölliin juoman. automaattiin. Pepsi on parempaa kuin Coca-Cola. Noniin. Mennään ylöspäin. Ylhäällä Joo. on aina kivaa. Kait. Joo, ja me sitten tosiaan kuvataan bändikä, millä me aiotaan kyllä vaihtaa sitten kuvausohjelmaa, kun löytyy Niin. joku parempi. Ja tää paikka on Robloxissa sitten. Mä voin laittaa linkki descriptioon. Niin. Ui hemmetti. Pitääköhän Onneksi mennä tästä ei tästä? pidä. Ei! Meikä Mä kuoli. näin kun tuo toinenkin tippuu sinne. Apua, missä mä ajaa täällä. Menitte palaseksi. Pikkupalasiksi. No niin, nyt mä selviän sinne hengissä. Jos mä tipun uudestaan vaan suutu. Jaha, siinä se taisi olla. Joo, tässä oli meidän ensimmäinen video. Ja toivottavasti tykkäsitte. Me kyllä tehdään lisää videoita sitten, mutta Joo. ne on nyt morjens. Heippa!